No se onhan, niin, onko sinä Riina? Joo. No, se, muistat varmaan, että ollaan tuossa yhdellä sivustolla juteltu. Siis tommonen seuraan hakupalsta. Se sulla oli tämmönen nimimerkillä Riina 85 sun muuta. Aha. Siis kun sä silloin annot mulle siellä tämän muutama päivä sitten numeroa, että soitellaan joskus. Ei kyllä. No siis, no onhan me siis juteltu monen kertaa siellä Sä niinku tämän numeron mulle annat, että tähän joskus soitellaan. Mä nyt sitten ajattelin tässä soitella. Paskat. No, siis hetkinen nyt. No tämmönen kyllä mulle on höpötelty monen kertaa siinä. Jaha. Niin. Siis säkö et oo nyt, siis onko sun nimi Riina? No mitä vittua se sulle kuuluu? No, siis kun tämmösen, siis tuolla on tuolla yhdellä palstalla juteltu sun muuta ja niinku. No missä mukaan? Siis tommonen yksi seurahakupalsta. No niin, varmaan sitä paska. No nyt on kyllä ilmeisesti nyt on tainnut tehdä joku sitten vähän pillaa ja laittaa ilmeisesti numerolla. Härällä numerolla. Niin vittu varma. Joo. No joo, anteeksi häiriö. Nyt on ilmeisesti joku tainnut vähän pillaa tehdä sun muuta. Ja kuka vittu sä luulet olevassa? No ei minä itse sen kommentin sanoa, koska tässä nyt on näköjään tehty sitten vähän pilla ja laitettu väärällä numerolla. Väärällä numerolla joo, no anteeksi häiriö sun muuta. Ja et saa anteeksi. Joo, no niin, hyviä pääsiäisiä.